Hyvää iltaa. Tiedemiehet ovat juuri tehneet uuden läpimurron. 2000-luvun alussa keksityt nanohiiliputket ovat kehittyneet niin paljon, että niistä on nyt jopa jonkinlaista hyötyä. Nyt siirrymme Heurakan tutkimuskeskukseen haastattelemaan johtavaa laboratoriotyöntekijää Jaakkoa. Eli täällä Heurakan tutkimuslaitoksella me ollaan tutkittu nanoteknologiaa viimeiset 50 vuotta, erityisesti näitä tällaisia hiilinanoputkia. Mitäs ne hiilinanoputket oikeastaan on? No ne on tällaisia todella ohuita ja kestäviä putkia. Tässä mulla on yksi, näin ohuita, että näin nyt tuossa kamerassa näy, mutta todella kestäviä. Mitäs käyttöä niillä on? No kun nämä on tosi kestäviä ja ohuita ja vielä tosi kevyitä, niin näitä voidaan vaikka riippusilloissa käyttää. Ja sitten vaikka jossain nostureissa koetaan jotain tosi painavaa lastia kantamaan, niin sellaiseen tosi käteviä. Sitten tämmöiset vielä menee pieneen tilaan, kun nämä on niin ohuita ja kaikkea tommosia, jotka vaatii tommoista tosi kestävää ainetta, niin voidaan tätä sitten soveltaa niihin. Kyllähän se nanoteknologia vaikuttaa ihan hyvältä keksinnöltä, mutta tarvitseeko niitä riippusiltoja tosiaan tehdä jostain näkymättömästä narusta? Joka tapauksessa siinä oli uutiset Timo Kuittaa.